Huomenta vaan kaikki. En ole säkkiä voinut uskoa kyllä niiden Tokion valtavien helteiden jälkeen, että täällä takkiakin joutuisi oikein käyttää, mutta nyt alkaa olla ihan takkikelit, mutta se on ehkä hyvä totutella, koska me ollaan jo yli puolen välin tätä meidän reissua, joka kyllä tuntuu tälleen ajatuksen tasolla tosi hurjalta, mutta samaan aikaan hienolta. Kyllä mä ootan kovasti sitä, että Suomeen päästään. Eilen mulla oli ensimmäinen sellainen päivä, että mä otin kameran messiin tonne kylille, kun meni ja ajattelin, että teen ihan normaalin tapaan video, niin kuin on tässä nyt joka päivä muutenkin tehnyt. Mut sit yhtäkkiä täysin vaan lähti motivaatio, enkä mä en jaksanutkaan tehdä mitään, joten nyt istutaan alas ja höpötellään taas, se tuntuu nyt hyvältä. Muutamia pieniä juttuja, mitä mä ajattelin, että voisin höpötellä hiukan, mut on hyvä aloittaa ainakin Colorado Avalancella, koska meidän kausi on lähtenyt aivan täydellisesti käyntiin. 5 voittoa, 0 häviötä. Ainoa liigassa, joka ei ole vielä hävinnyt kertaakaan. Ja se, mikä mun mielestä on erikoista, on se, että mun mielestä Avalanche ei ole kuitenkaan pelannut niin hyvin kuin heiltä pystyisi odottaa. Joka totta kai on alkukaudella hyvin ymmärrettävää. Meillä on paljon uusia pelaajia, kemiat ei ihan vielä kohtaa ja varmasti uuden systeemin alla pelaaminen vie aikaansa totutella. Mut se on silti upeeta nähdä, että miten Avalanche on silti pystynyt ponnistaa jokaisesta matchista voiton, vaikka välillä me ollaan oltu pitkiäkin jaksoja altavastaajana. Joten sitten, kun kaikki pelaa sujuvasti oman potentiaalinsa mukaisesti, niin tää voi oikeasti olla joukkue, joka pystyy taistella ihan sinne ääripäätyyn asti. Tää kausi tulee oikeasti olemaan aivan uskomaton Colorado Avalanche faneille, koska jotenkin nyt tuntuu, että me saatetaan realistisesti olla 5 parhaan joukkueen joukossa. Ja sitä on pienestä asti seurannut siis aktiivisesti jostain niin kuin 2003 tai 2004 vuodelta, niin aina Avalanche on ollut altavastaaja ja hiukan heikossa jamassa, koska ne kultakaudet loppu siihen, kun Patrick Roy lähti ja pikkuhiljaa alkoi muutkin kovat tykit lähtemään, Joe Sakic viimeistään 2008. Mä oon elänyt niin kuin viimeiset 15 vuotta siinä, että Avalanche on aina ollut alisuorittaja ja välillä ollaan oltu liikaa hännillä, niin tuntuu todella kummalliselta asennoitua siihen, että hei, me ollaan oikeasti hyvä joukkue. Käsittääkseni 26 päivän päästä me palataan Suomeen, joka totta kai vieläkin aivan käsittämättömän pitkä aika, mutta silti se alkaa pikkuhiljaa realisoitumaan, että pitäisi alkaa miettimään, että mitäs nyt kaiken tämän jälkeen. Koska niin kuin sanottua, mä en ole suunnitellut yhtään elämääni tämän Japanin reissun jälkeen. Mä oon aina vaan venannut tätä reissua, nyt kun tää on ohi, niin alkaa olla aika tyhjää. Ja joka loppuvuosi mä aina puntaroin sitä, että haluanko mä ottaa elämässäni jonkun uuden ison askeleen, esimerkiksi töitten osalta. Mä oon nyt pystynyt tekemään YouTubea työnä, niin oon mä nyt 2017 vuoden alusta tehnyt silleen koko päivä työnä, niin ja aina sitä uudelleen alkaa arvioimaan, että onko tää sen arvoista. Totta kai se on tähän asti ollut, mutta elämä on niin lyhyt, niin aina lähtee miettimään, että pitäisikö jotain muitakin juttuja päästä kokeilemaan, että mä tavallaan kuluta parhaita vuosia niin pelkästään YouTube-videoiden parissa. Mutta toisaalta vieläkin tuntuu kovasti siltä, että YouTube-videot on se juttu, mitä mä haluan vielä tehdä, mutta sillä vaihtoeholla, että mä haluan uudistaa. Koska tää reissu aikana, kun on saanut tähän näitä tosi vapaamuotoisia videoita, niin se on tuntunut tosi freshiltä. Ja vaikka mä nautin tälläkin hetkellä kaikista eniten siitä videoformaatista, mitä mä tein ennen tänne Japanin tuloa YouTubeen, niin silti musta tuntuu, että mä en halua sitäkään kuluttaa täysin loppuun. Että jossain vaiheessa yhtäkkiä tulee täysin seinä vastaan ja motivaatio täysin sen loppuun. Musta tuntuu, että koska mä oon tehnyt niitä videoita jo suurin piirtein 2 vuotta, että mä haluan nyt ottaa taas uuden askeleen johonkin. Ja mä en tiedä, onko mä hullu, mutta mun tekis mieli palata vähän sinne suuntaan, mitä pelihaippia Zone TV oli aikana. Eli silloin mulla oli äärimmäisen tarkat aikataulut sekä äärimmäisen tarkat videoformaatit, videosarjat, mitä mä tein aina uusia jaksoja siihen. En todellakaan halua enää Zone TV:tä tehdä, se oli aivan hirveetä, jos niinku ihan totta puhutaan. Tuntui, että se oli niinku jo 4. jakson jälkeen virhe ja motivaatio tuntui heti tippuva siihen. Mut pelihaippiin ei koskaan loppunut. Se varmasti liittyy siihen, että mulla on ollut aina se aito mielenkiinto videopelejä kohtaan, joten sitä tuntui, että mä olisin voinut tehdä loputtomiin. Mut mä en takaisin kuitenkaan halua ihan pelihaippiinkaan palata. Mut samaan aikaan mä en halua tehdä sitä virhettä, että mä täysin bangitsen ihteni sille omalle kontentilleni, jolta se tuntui kovasti silloin, kun oli pelihaippia Zone TV hyrräämässä. Et viime aikoina se mun vahvuus on ollut just siinä, että mä oon saanut niin vapaasti tehdä niistä omista mielenkiinnon kohteistani videoita, joten mä haluan sen pitää kuitenkin yhä läsnä todella vahvasti. Mut samaan aikaan hiukan koittaa keksiä siihen jotain sellaista säännöllisyyttä. Plus mä haluan, että mun videot olisi lyhyempiä, koska mä en kato ikinä YouTubesta yli 10 minuutin videoita. Ylipäätään 10 minuutin video tuntuu vaan
todella raskaalta editoida alusta loppuun tosi silleen hienosti ja hillitysti. Ja kun mulla on ollut aina se, että mä haluaisin tehdä enemmän videoita, koska tällä hetkellä mulla on valtavasti Word-asiakirjassa ideoita, mitä mä haluaisin toteuttaa, mutta musta tuntuu, että se lista ei vähene. Vaan se on aina silleen, että kun mä oon saanut sieltä 2 videota tehtyä, niin sit mulla on jo 10 uutta siinä. Ja sit mä oon turhauttaa se, että on niin paljon makeita aiheita, mitä haluais päästä käsittelemään, mutta mulla pitäisi olla niinku kunnon työryhmä, 10 henkilön työryhmä takana, että mä saisin tehtyä niitä sellaisella tahilla, että saisin kaikista jutuista tehtyä videoita. Niin sit mä oon miettinyt, että jos mä tekisin viikossa enemmän videoita, mutta tekisin lyhyempiä videoita. Esimerkiksi ihanteellinen itselleni kuulostaa sellaiselta 3-6 minuutilta. Se on sen mittainen video, mitä eniten mä tykkään itsekin nauttia YouTubessa. Mä kulutan paljon sellaisia videoita, joten mä haluaisin myös tehdä sellaisia videoita. Mutta samaan aikaan mä haluaisin liikaa tinkiä siitä, että jos mä käsittelen jotain aiheita, että ne ei ole sitten liian suppeitakaan. Mutta mä haluan silti tiivistää enemmän, koska välillä mulla saattaa olla joku tosi mehukas aihe ja mä saan siitä 12 minuutin videon tehtyä ja se kantaa alusta loppuun. Se tuo koko ajan uusia elementtejä siihen aiheeseen ja se on tosi kiinnostava video alusta loppuun ja mä oon tyytyväinen siihen. Mutta samaan aikaan mä monesti lopussa mietin sitä, että okei, tän videon nämä loput 3 minuuttia on ihan mielenkiintoista ja kiva, että mä toin nekin jutut esille, mutta onko niitä pakko kuitenkaan tuoda esille? Että mä tavallaan koittaisin kehittää itseäni käsikirjoittamissa vielä siihen suuntaan, että mä saisin vielä tiivistetymmän paketin tehtyä. Mä aina haaveilin siitä, että mä saisin tehtyä tyyliin 3-4 videota viikossa. Silleen tyyliin joka toinen päivä tahilla. Koska se tuo mulle sellaista tietynlaista nautinnon tunnetta, kun saa enemmän uploadata. Yksi video viikossa tuntuu liian vähältä. Mä en saa sellaista tietynlaista satisfactionia siitä, että mä teen YouTubeen videoita. Ja 2 videota, se on ollut sellainen aika hyvä balanssi, mutta silti jää vähän nälkä, että haluaisi vielä lisää päästä tekemään. Sen takia Torviduokana on ollut hyvä, koska sinne on välillä voinut dumpata sit sikana jotain, vaikka Mario Maker 2 videoita. Jos mä tekisin 3-5 minuutin videoita, niin mä uskon, että mä pystyisin ilman, että se vaarantaa mun omaa niinku mielenterveyttäni ja ylipäätään hyvinvointia, niin mä pystyisin tekemään 3-4 videota viikossa. Ja samaan aikaan mua kiinnostaisi sitoa ne tyyliin just jonkun videosarjan alle, tai hiukan teemoittaa niitä, että ne tavallaan liittyisi toisiinsa, niin saisi kiva sellainen jatkuma. Siihen toki liittyy huonoja puolia ja se saattaa jossain vaiheessa tuntua itselle raskalta. Ja sit kuukauden päästä mä kyllästyn siihen ja sit mä tympäsen se, että toin tällaisen uuden hienon idean esille ja sit mä jaksoin tehdä vaan kuukauden ajan. Mut sit se menee niin. Jos mulla tällä hetkellä on nälkä tehdä tollasta, niin sit mä kans teen sen. Mut sit se saattaa tosiaan kestää todella vähän aikaa ja sit mä nostankin kädet ylös ja alan tekemään jotain täysin muuta. Tai sit mä jatkan näitä hyvin matalan kynnyksen videoita. Mut samaan aikaan mä oon miettinyt, vaikka mä tekisin tolleen ns. Armottomammin videoita, jotka on sidonnaisia just johonkin videosarjaan tai teemaan, niin ei mun pitäis myöskään poissulkea näitä. Et jos yhtäkkiä musta tuntuu, että mä aloin vaan tällaisen löpinän tehdä, niin sit mä teen sen. Tavallaan sellaisia näkymättömiä muureja alkaa rakentaa oman kanavansa ympärille, että mä en muka pystyisi tällaista tehdä, tää on vähän liian helppo, tää on vähän liian tylsä tai aikaansidonnainen. En mä halua tehdä jouluvideota, koska ihmiset voi katsoa sen vain jouluna. Mä haluan tehdä videota, mitä voidaan katsoa ihan milloin tahansa. Näitä asioita ei pitäisi miettiä. Sitä jotenkin tuntuu, että itse vähän niin kuin kahlitsee itseään useisiin asioihin, niin samaan aikaan mun pitäisi sallia itseltäni myös tällaista, että tehdä tällainen välillä sit, jos huvittaa. Se kai se juttu tässä on. Samaan aikaan kun mä oon puhunut näistä asioista, mä en halua suoraan spoilata, että minkälaista mä oon miettinyt, että rakentaisin ensi vuodelle. Mulla on aika suuret suunnitelmat, mitä mä haluaisin päästä tekemään, mut mä vielä vähän puntaroin sitä, että onko se nyt oikeasti sitä, mihin mä haluan ryhtyä. Mut joo, se kiinnostaisi. Yksi ongelma on kanssa se, että mä en tiedä yhtään minkälaisia videoita mä tulisin tekemään niin kuin joulukuun puoleen väliin asti, koska joka vuosi mä oon joulukuun puolessa välissä mennyt tauolle, eli yleensä pitänyt sellaisen kuukauden loman ihan vaan sen takia, että yleensä mä vietän joulun kotona sukulaisissa ja näin poispäin, niin mä malta siellä kuvata videoita. Ja se on ollut hyvä sellainen aika valmistautua seuraavan vuoden videoihin. Mä tuun taas tekemään sen, mutta mä en yhtään tiedä mitä videota mä tosiaan tekisin marras-joulukuun välissä. Koska jotenkin mä haluaisin kitutella joitakin videoita ja sit aloittaa täysin pressillä silmillä taas tammikuusta. Mut ehkä mä jotain keksisin. Mut joo, sellaista filosofiointia. Mulla täysin nyt katos ajatus, että oliko mulla jotain muuta vielä, mitä halusin puhua tässä. Kertokaa kommenteissa, että mitä mieltä te ootte näistä asioista ja tuliko teillä mieleen jotain ajatuksia.
Toki saa myös antaa teidän omia ehdotuksia, mutta kuten tiedätte, mä oon jääräpäinen, mä haluan tehdä asiat oman mieleni mukaan, omaan intressien mukaan. Eli en todellakaan tule täyttämään kaikkia toiveita, jos yhtäkään niistä. Mutta aina totta kai mä otan vastaan niitä ajatuksia teiltäkin. Ja niiden pohjalta mulla saattaa tulla mieleen jotain kehittämisideoita itselleni, jotain juttuja, mitä voisi alkaa tekemään tosissaan ensi vuonna, kun tää kaikki on ohi ja alan tekemään uusia videoita, jos mä nyt uudistan omaa juttua, niin mä haluaisin kyllä kovasti. Tää on älyttömän hankala, mutta samaan aikaan tosi mielenkiintoista, koska mäkin on tehnyt jo älyttömän pitkään videoita, niin tuntuu, että on pakko jotenkin viedä sitä aina johonkin uuteen suuntaan, että se mielenkiinto säilyy tässä. Olisi aivan hirveetä, jos joutuisi tekemään täysin samanlaista kontenttia niin kuin vuodesta toiseen. Se olisi maailman tylsintä, mutta kyllä mä keksin jotain. No, ei mulla varmaan tällä videolla nyt mitään muuta. Me lähdetään tänään vielä seikkailemaan, ainakin Annen kanssa, niin palataan seuraavassa videossa taas. Joo, no niin, moi moi!